Moro taas kaikki, se oli Saras Gamer taas täällä. Ja nyt mä teen ton asiat, jotka pilaavat videoiden tekemisen. Siis asiat, jotka pilaavat videoiden. Video. Siis nyt oikeesti asiat, jotka pilaavat videon. Mut joo. Tässä on mukana myös Pavegamer. Ja se on sit näissä mukana näissä videoklipeissä. Joo, shot fired. Menkää nyt tilaa mun kanava. Mulla on 137. Oh, shot fired. No niin. Ei tässä nyt enää. Mennään suoraan videoon. Moro taas kaikki, se oli Saratskimer taas täällä ja... Kuvaaks? No miltä näyttää? Mä haluaisin tulla leikkimään näillä Minecraft-leikoilla, niin sopii se. Mä lopetan. Moro taas kaikki, se oli Saratskeimer taas täällä. Ja nyt mä teen ton... Mikä se oli? Mikä? Mikä? No, kuitenkin! Mä en enää muista tätä videon nimeä, joten ei tässä enää mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Moro, tää video oli tässä. Se oli Sadot Gamer taas täällä. Se oli Stuntmani taas täällä ja nytten mä tehdään tämmönen eeppinen stuntti, mitä kukaan ei ikinä pystyisi tekemään sen elämässä. Eli mä hypätän tästä suoraan tohon maahan. Tää on joku 1,5 metriä tää pudotus, että aika paha. Let's do it. Kukaan muu ei pystyisi tohon, siis mä oon best. Best. Ja no niin. Siinä oli tämän päivän stuntti. Ja hello! Moro taas kaikki, se on tänään. Ja tänään me kuunnellaan vähän musiikkia. Ja me myös tehdään vaan kaikkea randomia. Ja kuunnellaan musiikkia. Ja kuunnellaan vähän vielä musiikkia. Moro taas kaikki! Se oli Saratskimer taas täällä ja... Tässä tulee vaan tämmönen normi video, missä vaan kerron jotain juttuja ja mä vähän muutin tätä mun valaistusta tässä näin ja tää oli ennen aika huono, mutta nyt tää on paljon parempi tässä oikein. Hienosti pysyy paikalla nämä valot. Ja joo. Nyt otetaan tämä video. No niin, siinä oli tämä video. Ja muistakaa myös tilata Paven kanava, se on Pavegamerita. Mä pistän sen ehkä tonne deskiin. Ja joo. Muistakaa sitten tilata myös munkin kanava ja
tykätään tästä videosta. Mut joo. Itse enää mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!